Ze bij van daarna. Is. Yes, yes. Hyvä, että sattuu tää reppu. Mitä muut pitäis sanoa? Hyvä, että onneksi tuli tää reppu mukaan, vaikka se unohtiinkin kuvata. Mä ollaan tässä silleen, hyvä, että löytyis poika. Hyvä, että löytyy. Kama. Sä unohtit, kun sä lähdit. Mikäs sua naurattaa, poika? Mikä on se? Spurder poikani. Isä tuli hakemaan. Siitä lähti. Sä unohit ne, kun sä lähdit kotoa. Muista poikani. Anta avaimet. Poikani. Isä! Elää vielä. Niin on tuossa välissä. Mökkirin ottaisi rippua vielä sillä hyvältä löydy. Poikani. Isä! Sun matkatavaa. Nyt sulla! Niin olikin! Tiedätkö mitä tämä merkitsee? Minä ja äiti ollaan aina vihattu sua. Me aina ajateltiin sitä jälkiabortti. Mikä jälki abortti? Siitä lähtee, kun sä synnyit. Täällä on tuulu aika paljon. Täällä oikeesti tuulee.